Niin kuin jotkut varmaan hyvin tietääkin, niin Jenkeissä tehdään taas uusia huippuja osakemarkkinoilla. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäläinen taas keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. SP500 nyt sitten vihdoin ja viimein pungersi sinne uusiin huippuihin. Nasdaqhan on jo ollut uusissa huipuissa jonkun aikaa. Dow Joneskin ilmeisesti uusissa huipuissa, mutta sitten tämä Russell 2000, eli missä on näitä pieniä firmoja, niin se ei vielä ole niihin uusiin huippuihin kivunnut. Ollaan itse asiassa aika paljonkin alempana, mitä silloin ne oikeat kunnon huiput on ollut, niin mikä tässä nyt oikein mättää? Joo, tosiaankin pääindeksit on kaikki kivunnut uusiin huippuihin, pienyhtiöihin. Näköjään tämä korkeampi korkotaso vaikuttaa niin vahvasti rahoituskulujen ja muiden kautta, mistä ollaan aikaisemminkin puhuttu, eli ne ei ole vielä noussut uusiin huippuihin. Ehkä sillä puolella oli myös semmoista ylimitoitettua nousukiimaa silloin 2020-2021, eli ne oli aika hurjat ne huiput, mitkä tehtiin. Russell nousi silloin todella vahvasti, olisiko peräti 60% silloin 1,5 vuoden aikana, joten siinä on vähän sulattelua kanssa siinä liikkeessä, että Russell on selkeästi vielä 20% sen edellisen huipun alapuolelle. Siinä mielessä tämä niin kuin ero näiden indeksien välillä on myös poikkeuksellisen suuri, että ei aikaisemmin ollut koskaan semmoista tilannetta itse asiassa, missä Russell on vielä 20% huipuista, kun muut on jo huippunsa tehnyt. Et siinä mielessä eletään jänniä aikoja ja tehdään historiaa tässä samalla, että aikaisemmin ei ollut tämmöistä tilannetta, mutta näin se vaan menee. Mutta se, mistä nyt ollaan aika pitkään täällä puhuttu, että SP500 tekee ne uudet huiput, niin nyt se on vihdoinkin saavutettu ja voidaan taas alkaa miettimään sitä, että mitä tästä eteenpäin. SP500 ja viikkograafit, koska tästä näkee paremmin nyt sitten ton edellisen ATH-lukeman ja kuinka siitä nyt ollaan sitten vihdoin ja viimein päästy korkeammalle tasolle. Et nyt kun pidetään uutta pientä kynttilää täällä ihan kärjessä, niin se on nyt sitten tämä viikko ja nyt kun kuvaillaan tiistaina, niin se ei nyt ole vielä hirveästi ehtinyt piirtyä, mutta tämä edellinen viikkokynttilä, niin tässä näkyy hyvin tämä, että miten on sitten myös täräytetty kunnolla ylöspäin sitten, kun on päästy siitä vähän tiukemmasta rangeista ulos. Juurikin näin. Eli vähän yli 2 vuotta siinä kesti, kun viimeksi tehtiin toi huippu ja nyt ollaan palauduttu niille tasoille ja taas printataan ATH-lukemia. Ja sitten taas tuolta lokakuun 22 pohjasta, niin tuommoinen vuosi ja 3 kuukautta kesti tämä nousu tonne uuteen kaikkien aikojen huippuun. Tässä nyt sitten vielä tilastonikkareille vähän taulukkoa siitä, että kun ollaan karhumarkkinan jälkeen noustu uusiin ATH-lukemiin, niin miltä tuotot on sitten erilaisten ajanjaksojen jälkeen näyttäneet. Ja ei ne huonolta näytä ollenkaan, eli siinä vaiheessa, vaikka ollaan jo noustu sinne uuteen huippuun, niin kuitenkin 12 kuukautta katsotaan eteenpäin, niin tuotot näyttää oikein mukavilta. 9 kappaletta 10 havainnosta on positiivisen puolella ja ihan mukava yli 10% keskimäärin tuottoa. Jos katsoo myös karhumarkkinan pohjasta elpymisen pituutta, niin toi 15,3 kuukautta, mikä se tällä kertaa oli, niin itse asiassa se on nimenomaan toi mediaani, mikä se on historiassa ollut. Eli taas niin kuin hyvinkin niin kuin tilastollisten keskiarvojen mukaan mennään. Toki toi keskiarvo, koska tuolla on muutama todella pitkä elpyminen, jotka on saattanut kestää jopa 5 vuotta, niin se nostaa keskiarvoa tuohon 24,5 kuukauteen, mutta tosiaan mediaanina tarkasteltuna niin nimenomaan osuttiin siihen mediaaniin tällä kertaa. Ja vielä jos miettii noita 12 kuukauden tuottoja tästä päivästä eteenpäin, kun tehdään se uusi ATH, niin toi ainoa kerta, kun on toi negatiivinen lukema tuolla, niin on toi periaatteessa IT-kuplan poksahtamisen jälkeen alkanut uusi nousumarkkina. Ja koska silloin se lasku oli niin syvä, niin se kesti itse asiassa 5 vuotta se nousumarkkina tuolta vuodesta 2002 tuohon vuoteen 2007, kun tehtiin se huippu. Ja sen jälkeen itse asiassa vuosi siitä eteenpäin nähtiin, että oltiinkin jo finanssikriisissä ja saatiin toi punainen lukema tonne, mutta tosiaan siinä taustalla oli se 5 vuotta kestänyt nousumarkkina. Et senkin voi vähän niin kuin huomioida tuossa, että se voi johtua siitä, että siinä oli jo takana pitkä nousumarkkina. Että yleensä tämän 12 kuukauden jälkeen tai tämän normaalin elpymisen jälkeen niin saadaan hyvinkin positiivisia tuottoja. Jos vielä tarkastellaan toisesta näkökulmasta tätä, niin tässä on taas merkattuna kaikki noi ATH-lukemat, mitä historiassa ollaan tehty.
Eli 7% kaikista trading-päivistä on yleensä ATH-lukemia, ja silloin kun niitä aletaan tekemään, niillä on tapana jatkua ja jatkoa yleensä vähän pidempäänkin. Sitten taas jos ottaa jokaisesta näistä ATH-päivästä ja katsoo niitä tilastoja, että mitä seuraava 12 kuukautta on tuonut tullessaan, niin 70% todennäköisyydellä ollaan korkeammalla 12 kuukauden päästä. Ja tämä nimenomaan koskee jokaista näistä päivistä, että toki tuolla loppupäässä ne tilastot on vähän huonompia, että sitä kautta voidaan miettiä myös, että nyt kun niitä alettiin tekemään ensimmäistä kertaa, niin voidaan tarkastella myös semmoista tilastoa. Eli silloin kun se on ensimmäistä kertaa tehty vähintäänkin vuoteen, niin nähdään, että taas 12 kuukauden päästä ollaan 92% todennäköisyydellä oltu historiassa korkeammalla. Eli noi on aika murhaavia nuo tilastot tämän suhteen, että se on historiallisesti ollut hyvin todennäköistä, että tästä tilanteesta 12 kuukautta eteenpäin niin ollaan korkeammalla. Tämä on siitä hauska, koska intuitiivisesti ajateltuna ehkä ei olisi just se paras hetki aloittaa just silloin, kun ollaan ATH-lukemissa, mutta sitten taas näiden tilastojen ja taulukkojen perusteella, niin se on oikeastaan just se hetki, kun kannattaisi aloittaa, että niin kuin näkyy, niin aika hyviä tuottoja siitäkin huolimatta, että vaikka ollaan ATH:ssa. Joo, hyviä tuottoja siitä huolimatta, ja ehkä niin kuin silloinhan kannattaisi aloittaa, kun ollaan siellä karhumarkkinan pohjilla tietysti. Niin, tietysti. Se on vaan vaikea ajoittaa, että milloin ne on. Että jos viimeinen vuosi ja vähän yli, niin on ollut erittäin hyvä aika aloittaa tilastojen valossa, mutta edelleenkin on hyvä aika olla tuolla markkinoilla, jos miettii noita historiallisia tilastoja. Tuo on aina niin kuin vähän kaksipiippunen juttu, että silloin kun mennään alaspäin, niin uutiset on yleensä niin huonoja, että ei uskalla ostaa. Sitten taas kun ollaan noustu paljon, niin ei uskalleta ostaa sen takia, kun ollaan jo noustu niin paljon, tai että arvostuskertoimet on vähän venyneen näköisiä, mutta yleensä näillä trendeillä on tapana ollut historiassa jatkua hyvinkin pitkään, ja tässä vaiheessa junasta jääminen on yleensä ollut erittäin huono ratkaisu. Sitten jos palataan vielä tarkastelemaan vähän tarkemmin tätä, että mitä päivägraafeilla SP500 tapahtunut, niin aika nätisti toi 20 liukkari jälleen kerran otti hinnasta kopia ja singautti sen sitten seuraavaan kerrokseen. Näin siinä yleensä näissä vahvoissa trendeissä tapahtuu, ja vuoden ekassa jaksossa tosiaankin taisi tullut sanottua, että 20 EMA on varmaan se, joka näin vahvan nousun jälkeen on se, joka nappaa hinnasta kiinni ja työntää sen sitten uusiin huippuihin. Ja aika nätisti 2 kertaa tultiin tähän 20 EMAlle, ja sieltä ne ostajat on löytynyt ja hinta meni uusiin huippuihin. Eli SP500 nyt seurasi Nasdaqia ja Dow Jonesia, jotka ne huiput oli jo kerennyt tekemään tuossa aikaisemmin. Ja sitten taas se Russell, joka on ollut perässä, niin se selkeästi on vuoden huipusta laskenut tällä hetkellä. Toki tässä oli niin kuin paljon vahvempi 26% nousu muistaakseni taustalla, eli ihan niin kuin kuuluukin tehdä vähän korjausliikettä noin rajun nousun jälkeen. Ja Twitterissä joku eilen kysyi multa, että uskonko tuohon Fundstratin Tom Leen ennustukseen. Viime viikolla oli CNBC:llä ja kertoo, että hän uskoo, että Russell 2000 nousee 60% tänä vuonna. No mä piirsin tuohon graafille tuon, että mitä se 60% nousu vaikka tuolta viime viikon pohjista tarkoittaisi, niin se on aika hurjan näköinen, mitä siihen vaaditaan, ja se näyttää sitten suurin piirtein täältä. Eli täytyisi mennä aika paljon tuonne edellisen huipun yläpuolelle, ja tänä vuoden aikana kuulostaa aika hurjalta ennusteelta, että itse en usko tuohon, vaikka uskonkin siihen, että näillä pienemmillä yhtiöillä olisi mahdollisuus ainakin yliperformoida SP500, jossa nousu on jo alkanut jo tuolla 2002 puolella sieltä pohjista, kun täällä Russellissa se periaatteessa alkoi vasta lokakuun pohjasta, niin kuin Helsingin pörssissäkin toistaiseksi. Ja mikä se realistisempi taso voisi olla, niin jonkun verran noiden edellisten huippujen yläpuolella, eli käytännössä tuommoinen 30% nousu ei niin kuin ihmettyttäisi mua tänä vuonna lainkaan, että periaatteessa tuommoinen ihan mahdollista. Tämä oikeastaan vaatii sitten sen, että täytyisi niin kuin näille pienille yhtiöille edullisia asioita tapahtua tuolla markkinoilla, eli tosiaankin talous alkaisi kääntymään siihen uuteen nousuun, jolloin kaikkien firmojen tulevaisuuden näkymät kääntyy positiivisemmaksi, ja samaan aikaan sen inflaation pitäisi tulla aika nopeasti tonttiin, joka taas tukisi niitä vahvojakin koronlaskuja, jotka laskisi näiden rahoituskustannuksia ja varmistaisi sitä, että nämä yritykset saa rahoitusta, koska moni näistä yhtiöistä tekee tappiota ja käytännössä on riippuvainen siitä lainarahasta ja sen lainarahoituksen saatavuudesta sekä sen hinnasta. Eli vaaditaan muutamia tekijöitä, jotta nämä pienemmät yhtiöt yliperformoisivat noita isompia yhtiöitä. Ja nyt vuoden alkuun ollaan nähty, että isot yhtiöt on jälleen vienyt noita indeksejä ylöspäin. Siellä on ollut muutama näistä isoimmista yhtiöistä eritoten
Microsoft, joka ainakin hetkellisesti kävi tuossa maailman suurimpana yrityksenä, en ole varma, että kumpi tällä hetkellä pitää sitä valtikkaa hallussaan, Apple vai Microsoft. Että Applehan korjasi aika paljon ja siinä vaiheessa Microsoftista tuli suurin, mutta Apple taas viime päivinä on noussut aika vahvasti kohti noita aikaisempia huippuja, niin se on saattanut taas kääntyä Applen eduksi tuo tilanne. Ja toinen yhtiö, joka tosiaankin on hurjasti lisännyt markkina-arvoa, on Nvidia, jossa tuo on aika hurja tuo nousu tuolta marraskuun alusta. Nähdään, että tuo on 50%, tuolta 400 tasolta nousti eilen, käytiin vähän yli 600, eli aivan monsterinousuja näillä megacap-yhtiöillä jälleen, että ainoa niistä, joka on selkeästi läkännyt perässä, on ollut Tesla, joka näyttää siltä, että se vähän breikkaa teknisesti aika heikkoon suuntaankin tässä. Ja tuossa toi 200 liukuva, minkä alle ollaan tultu, ja tämmöinen kolmio, mikä tähän on piirretty, niin oikeastaan ollaan breikkaamassa siitä alaspäin. Että tämän viikon tulosjulkistus varmasti ohjaa osaketta tässä niin kuin seuraavan viikon aikana vahvasti johonkin suuntaan. Että se on mielenkiintoista nähdä, että Tesla on yksi ensimmäistä yhtiöistä, jotka tuloksia raportoi. No Tesla härille ehkä vähän semmoista toivoa valaa se, että tämä Kramer oli omassa ohjelmassaan sanonut, että hän tiputtaisi kyllä tämän Teslan suoraan pois tästä Magnificent 7 ja teki siitä se niin kuin Super Sixin. Että lähtökohtaisesti niin semmoinen yleinen internetvitsihän on, että aina jos Kramer jotain sanoo, niin aina se vastakkainen tapahtuu. Joo, näin se on ollut, että siinä on jotain toivoa, jos miettii niin kuin tuon Inverse Kramerin näkökulmasta, että aina kun hän sanoo jotain, niin toisin tuntuu tapahtuvan. Mutta itse uskon kanssa, että Tesla saattaa olla niin kuin se Mac 7 aliperformoija tänä vuonna, että siellä ei se kasvu tule olemaan kovin nopeata ja hintoja ollaan taas laskettu Euroopassa, Kiinassa ja kohta varmaan Jenkeissäkin. No noilla megacapeillähän on ihan hirveä vaikutus sitten näihin indeksin liikkeisiin, koska siis indeksin sisällähän on kaiken näköistä lappuja, ne ei todellakaan ole kaikki välttämättä nousseet ainakaan näin rajusti, mitä nämä isommat firmat. Joo, ehdottomasti, ja kiinnitin huomioon nimenomaan siihen, että toi Nasdaq-komposite, joka siis koostuu 3000 osakkeesta sekä toi Russell, eli 2000 osaketta, niin niissä, kun ollaan nähty isompia pullbackkejä tuossa heti vuoden alusta, eli Nasdaq kävi maksimissaan tuossa 3% pullbackissa, ja Russell 2000 taas 6% laski tuolta vuoden huipustaan, niin siellä indeksien sisällä kuitenkin on nähty vielä isompaa liikehdintää, eli ne isoimmat yhtiöt on pitänyt niin kuin indeksitasolla sitä laskua kurissa, mutta kuitenkin se keskimääräinen osake siellä indeksin sisällä, sen keskimääräinen maksimitiputus siitä vuoden huipusta on niinkin hurja kuin Russellissa 12% ja Nasdaq Compositessa 14%. Eli pinnan alla on tosiaankin taas ollut isompia liikkeitä ja se näkyy monessa yhtiössä, jotka vahvasti rallas siinä marras-joulukuun supermegarallissa, niin kuitenkin ne korjausliikkeet nyt vuoden alusta on ollut tosi rajuja osakkeissa, eli indeksien liikkeet taas hieman peittää sitä isoa volatiliteettia, mitä nyt ollaan nähty. No, mutta se mikä on mielenkiintoista, niin vaikka korot on jo tässä kuukauden verrankin noussut, niin silti indeksitasolla niin puksutetaan uusia huippuja. Joo, eli aina tämäkään korrelaatio ei päde yksi yhteen, että toi oli tosi iso apu noille indekseille, kun nuo korot tuli alaspäin, mutta vaikka ne on tässä ollut kuukauden verran jo nousussa, niin kuitenkin pääindeksit jatkaa uusien huippujen tehtailua. Tämä nyt on totta kai aika lailla lankulla siihen, että mitä puhuttiin jo silloin viime vuoden aikana, että jos ei tehdä enää uusia huippuja täällä koroissa, niin todennäköisesti se ei tule korreloimaan tai vaikuttamaan niin kuin osakemarkkinoihin ainakaan ihan hirveästi. Joo, eli täytyy nähdä aika nopeata nousua, jotta osakemarkkina jälleen pelästyisi tuosta korkojen noususta. Nyt tämä on aika normaalia ja muutenkin, jos miettii taas kokonaisuutena, eli liikettä alaspäin, se oli poikkeuksellinen korkomarkkinalla, että nähdään näin iso liike noin lyhyessä ajassa, niin tämä on kuitenkin niin kuin isossa kuvassa vaan korjausliikettä tuosta jo nähdystä liikkeestä. Ja nuo korko-odotukset sekä nämä korot elää koko ajan tuolla markkinalla, eli siinä mielessäkin, jos joku nyt tuossa vuodenvaihteessa sanoo, että markkina on hinnoitellut aivan liian monta koron laskua ja se ei tule toteutumaan ja se on jotenkin negatiivista osakkeelle. Nyt nähdään, että koron laskuodotukset on jossain määrin laimentunut ja ei odoteta niin montaa koron laskua ja markkinakorot on lähtenyt nousuun, mutta silti osakemarkkina tekee uusia huippuja. Että nämä niin kuin yksi yhteen menevät korrelaatiot ei aina tuolla markkinoilla toimi. Ja katsotaan vikana sitten vielä Bitcoinia, eli silloin pari viikkoa sitten tosiaankin spekuloitiin sitten spotti ETFn julkaisusta ja hyväksymistä SEC:n puolelta. Näinhän tapahtui sitten tosiaankin, ja se osui päivälleen se spekulaatio oikein siitä, että milloin se tapahtui. Se oli tuo 10. päivä keskiviikko,
Ja sen jälkeen tosiaan saatiin vielä se uusi huippu tuossa supervahvassa 100% nousussa ja seuraavana päivänä mentiin tuohon 49 tonnin pikkasen päälle. Itse odotin, että oltaisiin voitu puhkaista se 50kin, mutta ihan näin ei tapahtunut. Mutta sitten taas se niin kuin Sell the News-eventti, mitä spekuloitiin, niin kuitenkin tapahtui ja nyt ollaan nähty tämä kaikista suurin korjausliike tässä koko tämän nousun aikana ja toi on jo pikkasen yli 20% tullut tuolta huipusta alaspäin. Ja itse asiassa itse otin tänään tähän nyt longiposition, eli vihdoinkin ollaan nyt Bitcoinin matkassa sitten ja näkemys on se, että tässä niin kuin keskipitkällä aikavälillä jatketaan sitä liikettä tuonne ylöspäin. Tässä on muutama kuukausi tuon halvingiin ja yleensä sen halvingin jälkeen on tapahtunut aika hyviä asioita. Eli ollaan nyt ainakin mukana tässä ja lisätään positioon tarvittaessa, jos tullaan alaspäin tai myös siis toi trendi kääntyy ylöspäin ja sen jälkeen nähdään joku hyvä pieni korjausliike ja lisäyspaikka. Eli käytännössä teesinä se, että en ainakaan sulje pois sitä, että noustaisi sinne 100 tonniin tässä niin kuin seuraavan vuoden aikana, niin pyritään olemaan siinä mukana. No mitäs ne tasot sitten olisi, missä sä olisit valmis lisäämään? Et omaan silmään ehkä toi 38 tonnia aika lailla olisi semmoinen selkeä taso, että viikkograafilla, niin siellä on toi 20 liukuva suurin piirtein, ja sitten tosiaan tuossa päivägraafilla, kun katsottiin, niin siinä on aika selkeä vastustaso ainakin ennen ollut, kun oltiin tulossa tuolta alhaalta ylöspäin, että voisiko siinä mahdollisesti olla jonkinnäköinen pomppupaikka ainakin? No nyt kun otin tuosta 40 tonnin alta tuon ensimmäisen position, niin jos lähden sitä lisäämään laskeviin kursseihin, niin ennemmin lähden sitä hakemaan pikkasen alempaa. Että jos miettii tätä viimeisintä nousulegiä ja miltä Fibonacci näyttäisi siinä, niin luulen, että se oma lisäyspaikka olisi täällä noin 34 tonnissa, eli se olisi mukavasti tuossa nousevan 200 sen lähellä kanssa. Eli jos saadaan tuommoinen liike sinne asti, niin se olisi varmaan se lisäyspaikka alhaalla ja ennemminkin se on täällä ehkä niin kuin, kun ollaan noussut takaisin jonnekin 46 000 päälle ja sen jälkeen saadaan jonkunlainen korjausliike, niin olisi sitten taas täällä yläpuolella se lisäyspaikka. Tuloskausi käy kuumana ja tämä tuloskausi onkin siitä mielenkiintoinen, että me saadaan vähän niin kuin paketoitua koko vuosi 2023 ja saadaan nimenomaan firman johdolta sitten ohjeistuksia ja näkemyksiä tästä vuodesta 2024. Kyllä, tämä on erityisen jännä tuloskausi siitä, että nyt tosiaankin kuullaan vähän, että mitkä ne näkymät on tälle kuluvalle vuodelle, joita aikaisemmin ei olla vielä kuultu. Eli tosiaan tällä viikolla startataan näiden kaikista tunnetuimpien tikkereiden osalta, eli Netflixiä, Teslaa, IBM, Intelia, Visaa, tämän tyyppisiä firmoja raportoi tällä viikolla. Ensi viikolla on sitten ne mega-capit vielä, eli sinne asti pitää niitä tuloksia odotella, mutta nyt saadaan jo selkeästi esimakua siitä, että mitä tuleman pitää. Ja mitä nyt tämän analyytikot sitten odottaa tältä tuloskaudelta. Tässä on tehty tämmöinen perinteinen maton veto, eli käytännössä kun nuo tulosodotukset vielä tuossa vuoden vaihteessa oli, että SP500 raportoisi 1,6% kasvaneista tuloksista, niin analyytikot on nytten laskeneet noita tulosodotuksia tässä tuloskauden kynnyksellä ja odotetaankin miinusmerkkistä luku, eli -1,7. Ja tässähän luultavasti, kuten yleensä aina käy, että tulosennusteita lasketaan tähän tuloskauteen tultaessa ja sitten ne nätisti ylitetään. Eli se ylitysprosentti on yleensä tuommoista 2% luokkaa keskimäärin, eli varmaankin toi päätyy vielä plussalle tuo luku, mutta tällä tulosennusteiden laskulla tässä ennen tuloksia julkistuksia yleensä viitataan tietä siihen, että 80% yrityksistä ne ylittää. Ja voisi kuvitella, että tämä sitten taas ehkä antaa lisäpotkua sille pörssin nousulle. No se on hyvä kysymys. Eli viime tuloskaudella me nähtiin, että vaikka 80% ne ylitti, niin silloin pörssi ei saanut lisäpotkua siitä, että välillä käy niinkin. Yleensä käy niin, että siitä saadaan jonkunlaista lisäpotkua, mutta toisaalta nyt taas mietitään taustalla, mitä on tapahtunut pörssissä. Ollaan nähty tosi vahvaa nousua tuossa viimeisen 3 kuukauden aikana ja ollaan kaikki aikojen huipussa, että nyt on myös niitä odotuksia, mitä pitää lunastaakin tuolla, kun kurssit on noin korkealla. Ja tässä tuloskauden alla muutenkin aika tärkeää se, että mitä sieltä salkusta löytyy, että onko sillä firmalla fundat oikeasti kunnossa. Että sittenhän voi olla, että jos siellä on kaiken näköistä sontaa lapattu salkkuun, niin se voi olla, että salkkukin näyttää sitten tuloskauden jälkeen siltä.
Kyllä, ja tuloskauden ulkopuolellakin, että mä keräsin tähän oikeastaan se, mitä puhuttiin silloin viime toukokuussa, kun puhuttiin fundamenttien merkityksestä, niin, ja korostin muutamien yhtiöesimerkkien kautta, että yhtiöitä, joilla fundamentit sillä hetkellä näytti erittäin karulta, ja niiden kurssikehitykset on oikeastaan sen jälkeen näyttänyt aika karulta, että jos katsoo sen aikaista mustaa listaa, niin siellä on aika punaisten väristä kurssikehitystä toukokuun ja tämän tammikuun välillä, eli keskimäärin noin yhtiöiden kurssit on laskenut 45%, ja sieltä löytyy yksi vihreä rivi, ja siinäkin periaatteessa tuo kurssikehitys on aika samantyyppinen kuin noissa kaikissa muissa, että mennään alaspäin, mutta välillä kun saadaan pomppuja, niin tällä hetkellä ollaan kuitenkin 18% se viime toukokuun yläpuolella, ja kurssikehitys näyttää tältä, että käytännössä tuommoista niin kuin laskevaa huippua ja laskevaa pohjaa siellä tehdään, vaikkakin tällä hetkellä ollaan vähän se viime toukokuun yläpuolella. Et keskimäärin nämä kurssit näyttää tältä, että näissä niin kuin, jos voi sanoa kuolevissa yrityksissä, niin aina nähdään tuommoisia vahvoja pomppuja, ne voi olla 50%, jopa 100%, mutta aina kuitenkin tehdään alempaa pohjaa ja alempaa huippua. Ja yleensä se johtuu just siitä, että nämä yritykset joutuu koko ajan keräämään tappiollisen liiketoimintansa takia lisää varoja osakkeenomistajilta, ja se dilutoi osakeomistusta, eli aina omistaa pienemmän osan siitä yhtiöstä yhdellä osakkeella, ja se taas laskee sitä osakkeen arvoa, kun sitä dilutaatiota tapahtuu, ja muutenkin se liiketoiminta jatkaa sitä tappiollista kierrettä, ja sen takia nämä kurssit yleensä voi aika heikosti. Sitten taas tuossa riskilistalla nähdään, että sielläkin 3-4 yhtiöstä on laskenut, ja yksi noista yhtiöistä on kuitenkin niin kuin kääntynyt nousu, eli toi Coinbase, se on tästä kryptobuumista hyötynyt, ja viimeisen parin kuukauden aikana nimenomaan noussut erittäin vahvasti. Eli vaikka tuossa välissä oli erilaista laki- ja syytejuttua tuohon Coinbasein suuntaan, niin se kuitenkin taisi saada tuossa krypto-ETFien launchissa säilytykseen aika paljon noita kryptoja, mitä nuo ETFt sitten omistaa. Eli käytännössä siitä hyöty toi Coinbase, ja se on kääntynyt, että käytännössä keskiarvo tuossa riskilistalla on tuossa plussan puolella tuon yhden positiivisen rivin ansiosta, mutta muilla riveillä on mennyt huonosti. Ja tietysti kannattaa aina huomioida se, että mitä olisi voinut saada niin kuin pelkästään sillä indeksisijoituksella, kun ei olisi roikkunut näissä tappiollisissa firmoissa, eli noin on tuottanut 12-23% sitten taas noin Russell, Nasdaq ja SP500 tässä samana aikana. Eli sitä omaa salkkua kannattaa huoltaa ja miettiä, että tekeekö ne firmat tuottoa, että yleensä pitkässä juoksussa vaan ne voitolliset firmat menestyy siellä salkussa, ja mitä pidempään niitä tappiollisia firmoja siellä pitää, niin sitä todennäköisempää se keskimäärin on, että niillä häviää rahaa. Selkeästi jonkinnäköinen tolkku on palannut markkinoille. No mutta tänä vuonna Jenkeissä vaalit, ja se varmasti värittää nyt sitten pörssivuotta ainakin omalta osaltaan, ja ainakin sitten vedonlyönti todennäköisyyksien mukaan näyttää siltä, että kun Trump on Bidenia kirinyt, niin voi hyvin olla, että hän tulee sitten vaihtopenkiltä takaisin kentällä. Joo, varmaan tätä vuotta tulee leimaamaan toi pitkä veteinenkin vaalikeskustelu tässä pitkin vuotta. Eli vaalithan on vasta marraskuussa, mutta tästä varmaan niin kuin enenevässä määrin tullaan puhumaan pitkin vuotta, ja tämä tulee varmasti heiluttamaan myös osakekursseja jonkun verran. Eli nyt näyttäisi aika selkeältä, että republikaanien presidenttiehdokas tulee olemaan Trump, mutta sitten taas tasastaan tuolla niin Bidenin ja Trumpin välillä. Ja tietty vielä jonkunlainen mahdollisuus varmaan on siihenkin, että demokraatit keksisivät jonkun toisen vaaliehdokkaan Trumpia vastaan tuossa kesän aikana viimeistään, ja sieltä voisi tämmöisellä pienellä yllätykselläkin tulla joku niin kuin hyvä haastaja, joka sitten Trumpin päihittäisi. Mutta toki tässä vaiheessa markkina alkaa jo miettimään sitä, että mitä se tarkoittaisi, jos valta vaihtuu demokraateita republikaaneille, ja mitä tämä Trumpin uho sitten tulee tarkoittamaan, että hän on uhonnut niin kuin monta erilaista asiaa tässä jo näissä vaalipuheissaan. Eli uhoaa vetää tukea Euroopalta, niin aseellista tukea tuolta Ukrainasta, kun myös on uhannut jonkunlaisilla tuontitulleilla Eurooppaa. Ja jopa Christine Lagarde, EKPn pääjohtaja, on varoitellut Trumpin valtaantulosta ja sitä, että mitä se tarkoittaisi euroalueelle. No toi ei ole myöskään ainoa asia, eli toinen on sitten taas Jenkkien ja Kiinan kauppasuhteet, mikä on iso kysymysmerkki. Ja sitten myös sisäisesti, minkä on bongannut, niin on se, että Trump on puhunut, että poistaisi näitä cleantech tai tätä IRA-tukea, jota menee vaikka akuvalmistukseen ja sähköautojen latausasemiin ja näihin muihin infrastruktuurihankkeisiin, että se voi vaikuttaa sitäkin kautta. Et jos miettii Trumpin ensimmäistä kautta, niin itse asiassa osakemarkkinoillehan se oli aika positiivista aikaa, eli siinä mielessä ei välttämättä voi pitää Trumpia mitenkään erityisen negatiivisena osakemarkkinan kannalta, mutta sitten taas yksittäisten sektoreiden kannalta
tai maantieteellisestikin voi olla vaikutuksia, jos alkaa näyttää pitkin vuotta siltä, että se Trumpin presidenttiys alkaa olemaan todennäköisempää. Eli silloin nämä tietyt sektorit ja yhtiöt etenkin voi sitten kärsiä siitä. Ja esimerkiksi jos miettii vaikka noita sähköautoja ja sitä IRA-tukea, mikä on aika niin kuin massiivinen tuki vaikka Teslallekin, joka on isoin sähköautovalmistaja ja tulee valmistamaan paljon noita akkuja, niin se voi taas esimerkiksi Teslan kurssia laskea tuossa pitkin vuotta, jos näin on. Ja kokonaisuutena myös eurooppalaisille osakkeille tämä saattaa olla negatiivinen asia. Ja yksi niin kuin kuuma peruna on tietysti se, että mikä toi Ukrainan tilanne on tuon Jenkkien aseavun kannalta, eli Trump on sanonut, että se lopettaisi aseavun Ukrainaan, mitä se tarkoittaa tuon sodan kannalta, ja niin kuin se on niin kuin hyvä kysymys. Ja yksi hyvä kysymys on tietysti se, että mitä Trump oikeasti pystyy tekemään. Että paljon puhetta, mutta teot ei välttämättä ole historiallisesti ollut ihan puheiden tasolla kuitenkaan. Eli tuossa vaalikampanjassa muutenkin heitetään paljon lokaa ja uhotaan paljon asioita, mutta mitkä sitten on niitä todellisia tekoja, jos Trump valittaisi presidentin, sekin on vielä eri asia kuin mitä niin kuin puhutaan ennen vaaleja. Eli tähän liittyy paljon liikkuvia osia. Mutta mikä on varmaa on se, että nämä tulee heiluttamaan kursseja ja etenkin yksittäisten yhtiöiden osakkeita tulee heiluttamaan paljonkin riippuen se, että miten tuo kamppailu tuolla presidenttikisassa elää. Eli tullaan seuraamaan varmasti Traders Cupissa jatkossakin ja etsitään niitä paikkoja molempiin suuntiin vaalikäänteiden myötä. Viime viikolla ei käyty inflaatiolukuja, koska Jarmo Friedman kävi paikalla ja se muuten kannattaa katsoa, se jakso oli ihan helkkari hyvä. Mutta miltä ne joulukuun inflaatioluvut nyt sitten näytti? No tosiaankin siellä saatiin pienoinen yllätys. Eli se raportoitu hintojen nousu oli 0,3% kuukausitasolla, se oli korkeampi kuin 0,2 mitä odotettiin, ja se vuositason inflaatio nousi 3,4%. Eli se ei vieläkään niin kuin laskenut sen 3% rajan läpi alaspäin, ja se jonkunlaista liikehdintää tuolla markkinoilla aiheutti, ja etenkin nämä kommentaattorit olivat nopeita kommentoimaan sen puolesta, että nyt korolaskujen aika ei ole vielä, ja inflaatio on liian korkeata ja näin edespäin. No jos katsoo taas tänne raportin sisään, niin yksi asia, mikä kiinnitti huomioon, ja kun me ollaan aikaisemmin puhuttu, että tuohon inflaatiolukuun tehdään erilaisia hedonistisia korjauksia sen teknologisen kehityksen mukaan muun muassa, asumiskustannusinflaatio raportoidaan aivan liian myöhään, ja sitten nyt tämä viimeinen asia, mistä ei olla aikaisemmin itse puhuttukaan, on se, että nämä luvut sesonkin korjataan tai kausi korjataan. Eli käytännössä se, että yleensä vuoden alussa saadaan korkeampia inflaatiolukuja, kun hintoja nostaa vuoden alussa ja vuoden lopussa taas hintoja ei yleensä nosteta ja sen takia ne on niin kuin normaalisti pienempiä ne hinnan nousut silloin loppuvuodesta. Ja tämän takia näitä lukuja tasoitetaan, jotta niitä olisi niin kuin helpompi vertailla eri kuukausien kesken. Eli ne on tietty tarkastusprosentti, jolla niitä nostetaan tai lasketaan sitten niitä kuukausitason lukuja. Eli todellisuudessa tuossa joulukuussa hinnat laski 0,1%, mutta se raportoitu oli hinnan nousua 0,3% tämän kausitasoituksen ansiosta. Eli nimenomaan tässä ihan loppuvuodesta se on kaikista suurimmillaan se korjaus, mikä siihen lukuun tehdään. Eli käytännössä, jos katsotaan sitten taas näitä hintoja ihan oikeasti, eli tässä on nämä ei-kaustasoittamattomat luvut, eli nähdään se, että miten hinnat oikeasti ovat kehittyneet tässä viimeisen 12 kuukauden aikana, niin tästä nähdään, että itse asiassa 3 kuukautta putkeen hinnat on nyt laskenut. Ja nyt päästään siihen mielenkiintoiseen pointtiin, eli nyt on mielenkiintoista nähdä, että mitä tapahtuu nyt vuoden vaihteessa, jolloin yleensä niitä hintoja korotetaan normaalia enemmän. Nyt kun ollaan oltu tässä erityyppisessä ja poikkeuksellisessa inflaatioympäristössä, niin korotetaanko nytten vuoden vaihteessa niin paljon hintoja kuin normaalisti tehdään? Koska nytten käytännössä niin kuin Jenkeissä, jos tuo inflaatiosykli on vähän vielä pidemmällä kuin täällä Suomessa ja Euroopassa, niin ne hinnat on tullut selkeämmin alaspäin ja itse asiassa raaka-aineet on aika paljon saattanut jopa halventua tuossa vuoden aikana. Rahtikustannukset on halventunut huolimatta näistä viime ajan tapahtumista tuolla Suezin kanavassa, niin käytännössä on mielenkiintoista nähdä, että nähdäänkö semmoinen samanlainen hinnankorotusrumpa nyt vuodenvaihteessa kuin normaalisti. Et käytännössä tämä avaa periaatteessa oven silleen, että inflaatio saattaisi tulla rajumminkin alaspäin nyt tässä vuoden alussa, kun mitataan sitä vuositason inflaatiota, jos ei saada niin rajuja korotuksia kuin semmoisena keskimääräisenä vuotena saadaan. Onko tässä nyt sitä Selter-komponenttia mukana? Se on ollut se viheliäinen osa tätä inflaatiota, joka on koko ajan vähän niin kuin vääristänyt niitä lukuja koko ajan ylöspäin, mutta nyt jos kerran ollaan saatu laskevia hintoja viimeiset 3 kuukautta, niin onko se Selteri mukana tässä?
Kyllä, se on mukana siinä ja se edelleenkin keinotekoisesti nostaa sitä inflaatiolukua ja on nostanut koko tämän viimeisen 12 kuukautta, eli periaatteessa tuosta 3,4% vuosimuutoksesta noin 2% selittyy pelkästään sillä asumiskustannusinflaatiolla, joka on nimenomaan sitä vuokrien nousua, joka raportoidaan vaan jälkijättöisesti. Eli jos katsotaan, mitä todellisuudessa siellä vuokramarkkinallakin on tapahtunut, niin itse asiassa tämä viimeinen vuosi, tämä 2023, on ollut poikkeuksellisen mietoa tämä vuokrien kehitys, eli käytännössä ollaan niin kuin suurin piirtein nollissa tai itse miinuksen puolella tuossa vuositasollakin. Et jos katsoo vaikka noita normaaleja vuosia 2018-2019, niin toi alkuvuoden nousu noissa vuokrissa on ollut paljon nopeampaa ja se loppuvuoden tiputus paljon hitaampaa. Eli käytännössä tässä nähdään, että tämä tilanne ei ole pelkästään normalisoitunut, vaan tämän vuoden vuokranousu on normaalivuotta selkeästi hitaampaa. Ja tämä nyt alkaa tuntua olevan niin kuin ikuisuuskysymys, että milloin se alkaa normalisoitumaan, se shelter-komponentti myös siellä raportoidussa inflaatioluvussa. Ja nyt on mennyt käytännössä 15-16 kuukautta jo siitä, kun se todellisuudessa kääntyi niin kuin selkeästi laskuun ne vuokrat, eli sen pitäisi pikkuhiljaa ainakin näkyä siellä shelterin puolella kanssa ja ikään kuin hidastaa sitten sitä raportoitua lukua. Et jos vielä katsotaan sitä isompaa kuvaa, niin tämä mun mielestä kuvaa aika hyvin, ja tässä on nyt nimenomaan tuo kausitasoittamaton luku, että kuinka se inflaatio on kehittynyt, ja se inflaatio-ongelma nimenomaan alkoi vuoden 2021 alussa, ja se loppukuun seinään tuossa kesäkuussa 2022, ja sen jälkeen hinnat on kehittynyt aika maltillisesti, ottaen huomioon, että tuossa on edelleenkin vielä sitä shelter-lisää tuossa sen jälkeen. Ja nyt nämä seuraavat 2 inflaatioraporttia on tosi mielenkiintoisia. Eli tosiaankin se vuositason inflaatio saattaa nyt sieltä 3,4% tulla selkeästi ja nopeasti alaspäin, koska ne oli tosi rajuja ne viime vuoden vaihteen korotukset, kun myös ilmaista kausitasoitusta. Eli käytännössä nyt jos saadaan niin kuin aika maltillisia hinnan nousuja seuraavat 2 kuukautta, niin voidaan helposti olla siellä 2,5%, hyvässä tapauksessa jopa alle, mutta toki voi käydä niin, että vieläkin niitä inflaatiopaineita on sen verran, että niitä hintoja korotetaan tuossa vuoden vaihteessa jopa normaali enemmän. Eli tämä on niin kuin ihan kysymysmerkki, mutta heitä sen vaan niin kuin ilmoille, että toi kausitasoitus saattaa tässä poikkeuksellisessa inflaatioympäristössä heittää sitä lukua puoleen tai toiseen ja saattaa saada jopa isompaa yllätystä kuin mitä tällä hetkellä ekonomistit ja markkinakommentaattorit odottaa. Ja sitten vielä loppuun ihan positiivisia uutisia mahdollisesta globaalin talouden virkoamisesta, eli ostopäällikköindeksit, nekin on alkanut kääntyä jopa nousun puolelle. Jep, tosiaankin jos katsotaan komposiittiindeksiä, joka koostuu sekä palvelusta että teollisuudesta, niin siellä nähdään jonkunlaista käännettä ylöspäin 50 tasolta. Eli tuo 50 on nimenomaan se linja, joka kertoo siitä, että sen yläpuolella nähdään kasvua ja sen alapuolella nähdään supistumista. Eli tuo teollisuushan on pari vuotta oikeastaan niin kuin olla tuon 50 linjan alapuolella ja aikaisemmin ollaan käyty läpi sitä, että se on yksi pisimmistä ajoista historiassa, kun tuo teollisuus on ollut tuolla ikään kuin taantumapuolella ja loppupeleissä voisi olettaa, että kun se on siellä niin pitkään ollut, niin se jonkunlainen käänne voisi sielläkin puolella alkaa pikkuhiljaa tapahtumaan, kuten se on alkanut tapahtumaan jo tuolla palveluiden puolella, jotka kuitenkin niin kuin nykyään on se isoin osa taloutta ja talouksia yksinäänkin melkein pystyy vetämään, vaikka tuo teollisuus tuolla mateleekin 50 alapuolella. Mutta nyt näyttää niin kuin ihan hyvältä ja nähdään virkoamisen merkkejä tuolla globaalistikin, että ei pelkästään Jenkeissä, vaan ihan globaalilla tasolla, että vaikka puhutaan paljon siitä, että Kiina ja Eurooppa on heikossa tilanteessa, niin kuitenkin tuo globaali indeksi porskuttaa jo ylöspäin. Ja tällä viikolla, muuten keskiviikkona, saadaan Jenkeistä uusinta dataa ja nähdään, että missä Jenkkien ostopäällikköindeksit menee. Että siellä se kokonaisuus taitaa olla vielä pikkasen vahvempi kuin tämä globaali. Ja tuttuun tapaan vielä tämä master slide, missä nyt sitten näkyy tulevia tapahtumia ja tämä sun markkinanäkemys koottuna yhteen näppärään slideen. Eli torstaina 25. päivä EKPn korkopäätöstä, keskiviikkona ensi viikolla 31. päivä Fedin korkopäätös, sitten perjantaina USA:n työllisyysraportti ja niitä nyt sitten totta kai puidaan TC:n puolella ihan normaaliin tapaan. Tuolla tuo SP500 sen uuden ATH-lukema voisi ehkä kumittaa jo pois, että tuo 5300 voidaan kyllä sinne jättää, että sehän me heitettiin vissiin silloin pari viikkoa sitten tuonne ilmoille ja sen takia mäkin kökötän vielä mun oman SP500 longin päällä ja odottelen, että päästäisiin tonne asti, niin saa kunnon tuotot siitä.
Joo, se on totta ja tosiaankin itse myös toi toinen bulletti tuossa, toihan on ollut meillä käytännössä, ollaan kerätty noita silloin viime vuoden keväänä, kun perusteltiin sitä, että minkä takia ei tehdä uusia karhumarkkinan pohjia, vaan mennään uusiin kaikkien aikojen huippuihin, niin ne on ollut ikään kuin ne syyt siellä taustalla ja nyt kun se uusi kaikkien aikojen huippu on tapahtunut, niin voidaan miettiä tuon osakemarkkinan näkemykseen sitten uusia bulletteja ensi viikolle, mutta hyvin osu noi asiat ja vaikka tässä niin kuin pitkään on kestänytkin, että vuoden se kesti tuolta viime vuoden alusta, että markkina valui noihin uusiin huippuihin. Viime viikollahan ei meidän salkkuja kurkattukaan, koska Jarmo oli jakamassa omia näkemyksiä osakemarkkinoista ja yksittäisistäkin osakkeista ja mitä hänen salkustaan löytyy, mutta tänään katsotaan sitten meidän salkkuja ja sulla Jukka, niin jostain kumman syystä niin sä oot polkenut itse tuonne miinuksen puolelle sillä ihan reippaasti, että mitäs tässä nyt oikein käynyt? No, perinteinen alkuvuoden dippi tässä, mitä pitää lähteä kuromaan kiinni, että niin kuin käytiin siellä tilastojen puolella, niin indeksien alla moni osake on tosiaankin laskenut aika paljon, eli keskimäärin jopa sitä yli 10% ja nimenomaan niihin lappuihin on osunut tässä alkuvuodesta. Eli sitä myöten ollaan tultu ihan nätisti niin kuin koko ajan oikeastaan alaspäin tuolla, että oikeastaan mihin vaan on tarttunut, niin on jatkanut luisuaan alaspäin. Että tässä huomaa, että kannattaisi poimia varmaan niitä pelkästään ylöspäin meneviä lappuja salkkuun, niin ehkä jatkaisi ylöspäin, eikä niitä, jotka menee alaspäin, jotka jatkaa alaspäin. Mutta 6% vuoden alusta ei kovin pahalta näytä, jos katsoo 12 kuukauden kehitystä, niin se on pieni dippi siinä nousussa tuossa viimeisenkin varmaan 3-4 kuukauden aikana, mutta pikkasen saa taas tehdä hommia, että ton dipin saa kurottua umpeen ja etenkin siihen, että saadaan kurottua tuonne suun salkkuun, koska siellähän näyttää tällä hetkellä aika hyvältä. Vihdoin ja viimein. Me ei viime viikolla päästy tätä katsomaan, koska Jarmo oli silloin paikalla, mutta siellä on tosiaan nyt se Nasperssi on saatu korjattua, niin siellä on nyt sitten saatu se nousu, tai se lasku ollaan saatu kurottua umpeen, mikä nyt sitten näkyy täysmääräisesti tässä näin. Ja uraani tosiaan otti aika pompu siinä vaiheessa, kun spottihinta nyt sitten täräytti yli hunttiin, ja nyt sen jälkeen sitten, silloin Jarmon jakson aikaankin jo naureskeltiin vähän sitä, että todennäköisesti nyt sitten tässä seuraavan viikon aikana ne kaikki ehtii laskea sopivasti, koska tämähän olisi näyttänyt paljon paremmalta vielä, jos ei nyt sitten viimeisen viikon aikana nuo uraanilaput olisi tullut sitten alas, että siellä on ollut kovaa voittojen kotiuttelua tai jotain muuta konsolidaation liikettä, että minkä takia sitten uraanilaput on viimeiset varmaan 5 päivää ainakin nyt tässä tullut isoja punaisia kynttilöitä vaan alaspäin, mutta edelleen siitä huolimatta niin ihan nätti tuotto nyt YTL lukemaksi. Joo, ja noin 15% mun salkkuun edelleen, että se on aika hyvä startti tähän tammikuuhun jo. Et niin kuin sanottu, niin saa vähän tehdä töitä. Et oikeastaan jäikin sanomatta, että mitä tuolla mun salkussa on tällä hetkellä, eli tosiaankin se Bitcoin, mistä oli puhetta, mutta sen lisäksi myös pari kiinalaista osaketta, että BYD, että toi Jinko Solari, jotka tosiaankin on ollut aika hyvässä laskusuunnassa nuo kiinalaiset osakkeet. Siellähän mentiin lähes niihin vuoden 2022 pohjiin, eli siellä ollaan semmoinen 60% laskettu, olisiko vuoden 2021 alusta Kiinassa, ja siellä osakkeemarkkinat tosiaankin vuoden pohjissa ja laskenut yli 10%. Tuo Jinko Solarhan taisi olla yksi Jarmon pikeistäkin, jos en ihan väärin muista. Joo, näin on. Ja tosiaankin luulen, että tuolla cleantech-puolella löytyy paljon mielenkiintoisia lappuja tällä hetkellä. Että ne oli niitä viime vuoden hyljeksittöjä ja arvostuskertoimet on siellä normalisoitunut ja jopa vähän yllättäenkin itselle, niin tänä vuonnakin ne on ollut toistaiseksi hyljeksittöjä ja on pakitellut aika pitkälle niin karhumarkkinan pohjiinsa noin osakkeet, moni niistä. Eli siellä niin kuin arvostuskertoimien mukaankin on ihan mielenkiintoisia pikkejä, mutta toki ne voi valua vielä alemmaksi, kun niiden trendi selkeästi näyttää olevan edelleenkin alaspäin. Mullakin itse asiassa tuli tehtyä ostoja nyt tässä viimeisen 2 viikon aikana, eli ostin MicroStrategyä, joka sitten taas on tämmöinen niin kuin Bitcoin-firma suoraan sanottuna, ja sitä kautta nyt sitten yritän ainakin ottaa näkemystä sitten tähän Bitcoinin kehitykseen, että sulla oli sitä trackeria, mulla sitten taas tätä niin kuin tämmöistä ihan pörssiyritystä, ja katsotaan nyt sitten, että kumpi vetää pidemmän korren tässä juoksussa. Mun makuun tämä salkkukisa on lähtenyt oikein hyvin käyntiin tälle vuodelle ja toivon mukaan se jatkuu tämmöisenä. Toivon mukaan sä pääset plussan puolelle. Se olisi mun mielestä kiva, että sä et niinku miinukselle jää, mutta tämä ero, niin se saa pysyä. Ja kaikki vanhat samat tutut jutut, eli muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen. Kommentoikaa, onko teillä jotain uusia pikkejä tälle vuodelle tai jotain muita lempparisektoreita tai osakkeita, mitkä mahdollisesti vois nousta hyvin tänä vuonna. Kiitos, mä tarviin apua siinä. Se on just näin. Ensi kertaa, morjens. Hyviä treidejä.
Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.